what, nigga? Say what? Say what? Move! Nigga, what's the hit for me? Go for me! Oh! Go! Nigga, what? What, nigga, what? What, nigga? Nigga, what, nigga? Nigga, what? What, nigga? What's up? أنا ودي شيء حتى لما كنت هنا هو أساس نلصق يعني واحد. Det har jag gått igenom det. Joo, mutta microwave mitä? No kun se just oppi pelaamista. Se on uusi laji, se haluaa kokeilla, että mutta hän on uumarinen ja toi suku. Sini haluaisin niin nuo nilsuukin, kalvo kutan haunassa. Eikä pilaavia. Eli kaos. Saa ublon no shake. Eikä pilaavia kuin meidän. Easy, checata tähän käteen, kun voit nähdä. Hyvä äsken se. Haluan käydä käsiksi. Mitä äijä? Tuu vaan sisään. Faija otasoinen. Okei, hyvä. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Kaikki hyvin. Ketä sä oot? Mun nimi on Yusuf. Yusuf. Joo. Vankarat. Miksi sä tulit tänne? Mulla oli erittäin tärkeitä asiaa sulle. Mä halusin, että mä kerron sulle, että mä oon tavannut sun tyttären ja meillä olisi ollut sellaisia suunnitelmia, että me voitais mennä naimisiin. Mitä sä opiskelet tai mitä sä teet sun elämässä tällä hetkellä? Sanotaan nopeasti niin, ja lyhyesti. Mä oon käynyt peruskoulun, yläasteen, lukion, yliopiston ja mä oon tällä hetkellä töissä suurfirman alaisen vielä. Suunnitelmana olisi päästä johtotehtäviin, inshallah 5 vuoden sisällä. 5 vuoden sisällä? Joo. Eli se on semmoista, mitä sä haaveilet? Kyllä. Jos mä saisin kysyä, mistä klaanissa on? Midganin klaanista. Mitä? Okei. Midganin klaanista? Joo. Ja sä haluat mun tyttären? Joo, onko siinä joku ongelma? On. Mä en voi antaa sitä mun tyttöä sulle. Miksi? Koska sä oot Midgan. Ai vaan klaanin takia? Joo. Oikeesti? Midgan, se on mulle häpeä, jos mä annan mun tyttären sulle. Me ollaan Suomessa, me eletään Euroopassa, ei kukaan somalialaisista tiedä. Sä oot pieni äijä. Älä puhu kunnolla. Toinen. Onko sulla sukulainen? Joku, jolta mä voin kysyä. Susta. Ensinnäkin mä en tarkoittanut huutaa tai mitään, mutta toi kuulosti vähän oudolta. Klaani liitetään tähän aikaan, kun uusi sukupolvi on jo tulossa ja näin asutaan Euroopassa. Mut mulla ei ole sukulaisia tällä hetkellä Suomessa. Isä äiti lähti takas kotimaahan aikoja sitten. Mä oon ainoa täällä ja lähettelen välillä. Mut mä voin tuoda kaverin, jos sä haluat. Itse asiassa sun poika, me tunnetaan, me oltiin samassa peruskoulussa. Mun poika? Joo. Maxaa sheegaysaa? Joo. Arxasow! Voidaan mitä jätkä? Ei mitään tästä. Eli Sebastian. Apua, mitä sä tarvitset? Mä halusin kysyä sulta tästä sun kaverista, koska mä vähän epäilevän tähän aiheeseen. Mä takana. Joo, kyllä minä tunnen. Mistä sä tunnet tämän tyypin? Ollaan lähiaikoina oltu aika tuttuja ala-asteesta lähtien. Ja olen tuntenut koko elämäni hänet. Mistä sä oot tuntenut tämän? Siis mitä hän teki? Joo, ainakin yläkoulun jälkeen meidän tiet erosivat. Hän pyrki lukion jälkeen yliopistoon ja yrittää hoitaa vähän taloudellisia asioita ja perustaa oma yhtiö. Minkälainen tää poika on? Luonteeltaan aika rehti poika, hyvä. Okei, apua mahadsan tahay. Kiitos, voit lähteä. Hei. Kiitos. Ei jää, hadi voi! Rakastu tänne!
Waa maxay? Mitä rakas? Joo, tää poika tuli hakemaan meidän tyttö. Okei. Kuka tää poika on? Sen nimi on toi Yusuf. Ja se on klaaniltaan Midgään. Mitkään? Okei, no pyydetäänpäs meidän tyttö tänne. Mitäs mieltä hän on? Mitkään. Selvä! Haava. Joo, mä kutsun sua tänne sen takia, että tää poika kysyi sulta multa lupaa. Ja sä varmaan tiedät, että teillä on ollut jotain suhde. Joo. Ja hän on klaaniltaan Midgään ja mä en voi hyväksyä. Isä, ei ole väliä mikä klaani, mutta pääasia hän on muslimi. Ja mä rakastan häntä ja hän on hyvä mies. Joo, klaanilla mä tarkoitan, eli mulla on semmosia vanhuksia kavereita. Kun ne kuulee, että sä menet jonkun Midgäänin kanssa, annat sun tyttärelle jollekin Midgään poika. Se on vähän noloa, mutta tehdään näin nytten, että mä hyväksyn tän teidän suhden, mutta sun pitää tutustua siihen paremmin ja että te ymmärrätte toisianne. Ja lopussa mä voisin harkita tämän asian, että anna kun mä tämän poikasin. Nimeni on Kadar Vais, 18, asun Turussa. Tässä projektissa pääsin tutustumaan, tai sain mahdollisuuden tutustua näihin englantilaisiin ihmisiin. Ja me vietettiin aikaa yhdessä tietyssä leirissä ja tehtiin hyvin yhteistyötä ja päästiin pelaamaan kaikenlaisia urheiluun liittyviä lajeja ja ei tässä mitään muuta. Tehtiin. Minun nimeni on Hassan Abdersag ja asun Turussa. Ja tämä projekti oli hyvä. Sain siihen mahdollisuuden tutustua uusiin ihmisiin. Ja tämä näytelmä mitä tehtiin, niin se antoi ymmärtää, että klaanilla, mitä ihminen onkaan klaaniltaan, sillä ei ole väliä, vaan tärkeintä on, että sitä arvostetaan ihmisenä. Ja että muuta. Minä olen Abdirahman, asun Helsingissä päin, 18-vuotias nuori. Ja olin innokas tässä projektiksi ja oli siistiä päästä tutustumaan uusiin ihmisiin Englannista. Ja, ne tuli tänne, pidettiin hauskaa, tehtiin jotain draamaa ja oli mukava kumminkin tutustua uusiin ihmisiin. Toivon, että ensi kerran menee toisinpäin ja mennään itse vaikka Englantiin ja tälleen. Ja tää oli ihan mukava kokemus. Ja kiitän vielä Simo-yhtiötä antavasta tarjoamasta tämän mahdollisuuden, että voidaan tehdä tällaista. Mä oon Hani, oon 19, asun Turussa. Tää projekti oli kiva. No mä oon Kadra, asun Helsingissä. Tää projekti oli kiva. Mun nimi on Roda Hassan, mä oon Hondemokrasi ja tähän ohjelmaan mä olin ohjaajana, yksi niistä. Mun mielestä nuoret ovat onnistuneet tuomaan omia näkökulmasta siitä heidän kulttuurin tausta, miten he ovat näkeneet siitä heimojen eroja ja heimojen merkitystä. Mun mielestä on onnistunut, että vaikka oli vähän haasteitakin on ollut, koska nuoret eivät keskenään ymmärtäneet heidän heidän oma äidinkieli on vähän heikko. Ja
meidän idea on se, että he kokevat, että he ovat samanlaisia siitä huolimatta, missä he ovat kotoisin tai missä he ovat asuneet. Välilläkin oli vähän, että vanhemmat, jotka ovat asuneet Suomessa ja heille tai Irlannissa, jolla ei ole mitään, heille ei ole mitään ymmärrystä siitä, missä ovat nuoret kasvaneet, että heillä oli vähän haasteita ymmärtää, mitä nuoret ovat ajatelleet siitä heimosta.